No niin, tervehdys taas pikku velhot ja noidat siellä koti... Joo, vittu, toi oli niin tyhmä. Joo, kumminkin, tervehdys ja... Koska tää oli odottamat... Niinku toi... Harri! Video niinku sai niin odottamattoman suuren suosion. Niin mä ajattelin, mä sitten jatkan tätä, koska... Mun mielestä tää oli ihan hauska pelata, jos porukat tykkää, niin... Kyllä se mulle käy. Et niinku, ihan kiva. Ja jatkamme peliä. Elikkä viimeksi joudumme... Aloitamme tallennuspäälle, kyllä, koska mä en kumminkaan muista tallentaa koskaan. Elikkä viimeksi Harri! Ja Ron olivat matkalla Tylypahkaan, mutta he eivät ehtineet pikajunaan, joten... Pikajunaan, joten... Ronin autolla. Tuon Fred Weasleyn velhojen kaksintaistelussa Harry sai tietää Ginny Weasleyn kadonneen. Harry ja Ron lähtivät tahoilleen etsimään kadonnutta Ginnyä. Harry! Kadotin viimeisen Ginny-pulloni! Mitä? Häh? Aha. Joo. Joo. Taisimme hukata junan näkyvistä. Mennään katsomaan tuota tunnelia. Ei tosiaankin. Big Rigs! Me löydettiin juna, Rolf. Joo, me... Ei pysty skippaa! Olen aamuta maalia, mutta isä tappaa minut! Noni! Kyllä kuule, minä en pysty narvuttaa. Muista varoa esteitä! Joo, kyllä Tyson. Siis tosiaankin Ronin ääni on sama kuin tolla Beybladein Tysonilla. Nyt kuule! Master Ron kiitää! Ei vittu, tuolla... Mut on vähän hankala ennakoida, missä näitä oikein on, mut... Ui vittu... Apua! Ei! Big Rigs! No joo. Rodikset... Tos... Jäätävä! Ei! Voi vittu! Ei! Oho, noni. Mä se jokin imee, mitä tämä on? Mikä tämä malo on? Toivottavasti tää ei jatku pitkään, koska mä en tykkää tästä. Koska tää on masentavaa ja mä en osaa, joten... Ja autosavua! Ja tässä on nyt jotain... Tuolla oli se ihme TNT-paikka ja tohon halpaa mä en taas mene. Viimeksi vissiin auto possahti tohon, jos se pahasti erehdy. Muuten meidän auto on jo kärsinyt aika pahasti. Suoraan sanoi ei! Enää yksi osuma, niin sit tää ohi! Tää on ihan kotoi! Ei! Oikeastaan this is doing... Jatka vain, Harry! Olemme varmasti kohta tunnelin suulla! Onks tää joku checkpoint? Sanko mulle, että oli checkpoint? Luekin! Oikeesti te ette tajua. Te ette vaan tajua. Me ollaan melkein perillä, Harry! Korjaa autoon vaikoja keräämällä jakoavaimia! Mitä vittu Ronsia? Harry! Harry! Olen palannut TF! On saanut olla insinööri! Harry! Olen... Hitto, mä oikeesti luulin, että olis loppunut jo! Miksei tää jo lopu? Herran jumala. Ui! Ei! Se tulee siellä! Ei helvet, te ette taju kuinka kauhea tämä on! Se
sitä enää yksi osuma, niin sit mä oon... Sit tää ohi! Sit tää ohi! Ei! Et tule sieltä! Sinä perkele pika! Ei! Ei! Semisienestystila! Auta minua! Normutetaan vähän pallipintaa ja ei! Ei! Oho! Joo. Itse asiassa juna taisi työntää mut äsken turvaa. Joten menepäs nyt siitä, poika. Oikeesti enää yksi osuma, niin sitten olemme delanneita. Nopi! Ei! Ei! Voi vittu, Harri! Nyt isäni tappaa minut! Katsotaanko peliä? Hetkinen, eiku... Katsotaanko peliä? Se on muuten ulvossusi. Kyllä me jatkamme peliä, perhana. Olemme... Miehiä eikä pikku poikia. Noni. Me ollaan melkein perillä, Harri! Korjaa auton vai... Noni! Mene! Nyt yritetään saada mahdollisimman paljon näitä. Ai vittu! No lol. Eikö se tuli ihan kuin sitä TFS toi ääni? Au! Jaha, jakovoimet on jossain vaan... Ai! En muuten koskenut yhtään. Te näitte! Tämä peli haksaa! En ollut lähelläkään. Mitä vittu? Näittekö te? Ne olin ihan lähellä tuosta power-uppia äskenkin. Hemmetti. Noni! Perhana! Oikeks tää tulee varmaan sitä, että tää koko... Perkele jakso sitä, et mä vaan niinku, et voi vittu, en pääse tätä yhtä kenttää läpi. Noni. Oh, mitäs hemmettiä toi oli? Oho! Mitä? Mä uskon, et teillä on vähän suuremmat, niinku... Olemmeko? Sano, että se on nyt, koska mä en oikeesti halua pitää tätä kenttää uudestaan läpi. Ei! Et tule! Yes! Onks tää täs? Sano, että se on täs, Ron! Harri! Vielä 99 tasoa jäljellä! Vittu! Nää tallennetaan, luoja, kiitos. Ei hemmetti, oikeesti mä en kestäis. Oliks se si... siinä. Se oli tosi lähellä. No niin jo. En usko, että pääsisimme ulos tunnelista. En mäkä. Loistavaa, Harri! Tylypaikka näkyy jo! Yritän laskeutua linnan pihalle! Ai nyt se menee kumminkin tällipajuun ja saatiin huuhuu. Autossa on jotain vikaa, Ron. En pysty enää ohjaamaan sitä! Minä näyttelen! No. Linnutkaan oikein välittää. Se on Maokai! Voi vittu! Vittu ei tomo ole minun säplingini. Joo. Apua! En pääse ulos! Harri, mene lähelle puuta ja heitä loitsu sen suuhun! Joo. Ai! Mitä vi... Oi mitä vi... Harri on aivan liian OP, oikeesti. Ammu sitä suuhun, Harri! Mitä tällä pitäis muka väistellä sit? Ja se on kiva, että se avaa niinku automaattisesti suunsa, kun menee tarpeeksi lähelle.
Tosesti, nyt minä syön tuon poikkupojan. Aja hetkinen. Ei herranjumala. Voi vi... Ei saa mennä liian lähellä. Mitä?! Mä en tiedäkään, että joku tällipajut osaa tehdä noin. Ai niin, kun toihan on puu. Eikä mikään tällipaju. Vähän oraalit kumoitusta. Mitä vi... Emmetti. No tämän takia tässä pelissä tarvitaan noin paljon noit... Noit ihme suklaasammakoit. Mitä? Ja nyt sä pääsit sieltä ulos! Ron, sä oot kusipää. Kato nyt, ihan kuseen keltainen toi... ruutuki, ihan vaan näyttäkset. Ei, mutta mitä Sly Cooper kertoo meille? Kun Harry ja Ron viimein pääsivät pakkoon tällipajulta, on laitteluseremonia jo alkanut. He kurkistelivat suureen saliin ja näkivät, kuinka ikäkulu lajitteluhattu sijoitti uudet oppilaat johon neljästä tuvasta, kuten niin monena vuotena aikaisemminkin. Harry muisti hyvin, kuinka hän oli tasan vuosi sitten laittanut hatun päähänsä ja muutaman kamalan sekunnin ajan pelännyt, että joutuisi lujuhuiseen Draco Malfoyn seuraksi. Ei! Vai että ei lujuiseen? No, jos olet varma, ole sitten rohkelikko. Ole sitten rohkelikko! Sillä Harry pääsi Ronin ja Hermionen kanssa rohkelikkoon. Heidän seuratessaan lajittelua Harry huomasi, että yksi opettaja puuttuu joukosta. Hetkinen, missä Skalkaros on? Skalkaros! Harry kuuli takaansa äänen, jota hän niin pelkäsi. Se oli professori Kalkkaros, opettaja, jota Harry inhosi kaikkein eniten. Suvainen selittää, miksi te kaksi ette... Herra Jumala, se on mä! Kyydissä. Ihan mä! Lukuvuosi hyvin, mietti Harry heidän seuratessaan sama nenä ja hiukset ja... Siellä he saivat kuulla kunniansa autolla tehdystä lentomatkasta. Te menette nyt heti tupanne oleskeluhuoneeseen, ja minä mietin, miten teitä tästä rangaistaan. Jos tiedätte, mitä tarkoitan. Ihan minä! Siis, herranjumala. Oh yeah! Noni, alakerrokset. Saaks te... Mä oon pahoillani, että mä sanon tän, mutta tota... Mun mielestä ei ole yhtään niin mahtavan näköinen kuin se Blake 2-versio. Mitä on nyt kommenteista kuullut ja mitä mä oon kattonut vähän gameplay-videota, niin kaikki nämä pelit, siis niinku nää salaisuuksien kammion pelit, mä tiedän, että se on tehty niinku Blake 1:lle, 2:lle. Uskomaton juttu! Brett ja George ovat lentäneet autolla varmaan 506 kertaa ja heille ei ole koskaan sattunut onnettomuuksia. Olin varma, että meidät erotetaan koulusta. Ron, Ron, mennäänkö rohkelikon oleskeluhuoneeseen? Muistatko, missä se on? Totta kai! Seuraa minua! Noni. No enkä se... Mitä Siis se, mitä mä olin sanomassa tossa äsken, oli se, että... Minne se meni? Vittu! Niin tota... se, mitä mä olin sanomassa tosta niinku noista eri versioista, niin ainakin toi... Harry Potter ei saa järkytynyt pakaan! Mitä? Häh? Okei. Anteeks. Niin joka ikisellä se on niinku ihan erilainen. Et mä en taju, et miksi ihmeessä ne on tehneet jonkun tollasen... Tollasen niinkun, että se oli tehnyt niinku samannimisen pelin, mut sit se on niinku yhtään samanlainen, niinku milläkään noi konsolille. Gamecubella on oma versionsa, mut sitä mä en oo koskaan pelannut enkä nähnyt mitään gameplay-videoa. Ja... Muuten tää on muista hassu, toi Tobio saati, Harry Potter ei saa tulla tylypahkaa, muuten hän saattaa kuolla! Sit se tekee tollasii helvetin ansoja, et me melkein kuollaan siihen. Hän on Nero.
Haluan joka mun rakeita, Ron. Oh jaa, sinne meni. Mitä No niin. Ja tää on oikeesti ihan Skara, kun Harri liukuu. Oh jaa. Noni. Vau, Harry Potter! Sinä Potter! Olet Harry Potter! Minä olen Colin Creevy! No ottaako prummaa? Minäkin olen rahkelikossa! Saanko ottaa sinusta valokuvan? Jos näyttelet paremmin! Olet kertoneet, kuinka jäit henkiin, kun tiedät kai kuka yritti tappaa sinut. Ja sinulla tosiaan on salamamuotoinen arpi otsassa. Se on kanansiiven muotoinen. Tämä on tosi hienoa, vai mitä? Joo. Sitten se on vasta... Tulee mieleen eräs henkilö tuolta DigiExpoilta. Enpä sano kuka, mutta hän tietää kyllä itse. Toi rölläys. Autolla päin tällöin ajua. Tästä puhutaan vielä vuosien kuluttua. Loistavaa. Mikä sisääntulo? Mit? Parasta mennä oleskeluhuoneeseen ennen kuin Kalkkaros äkkää meidät! Hän äkkää meitä mihin? Harri! Seuraa minua, niin minä käyn niin minä ehdin äkkäämään sinua ennen kuin... Joo. Kalkkaros! Saanen huomauttaa teitä, että... Tämä... Nyt... Harri op... Mitä vit... Kaikki tuo vaiva vain yhden joka maun rakeen takia. Mitä... Sä on kuin kissanpentu, saatana. Sä no niin, jes. Mitä vit... Vau! Wow, sain melkein kuvan Harry Potterista! Voi! Tuossa kuvassa hän on näin hänen kätensä. Nyt hän leijuu ilmassa mystisesti. Nyt hän on sokaistunut. Also, olen täysi kusipää. Jahas, mitäs täällä? Katso, siinä on Lockhartin työhuone. Ihme, että hänen iso päänsä mahtuu ovesta sisään. Mikä? Professori Lockhartin työhuone lukossa. Jahas. Tästä tulee varmaan tylsä jakso. Mä oon pahoillani jo etukäteen. Kuuletteko tuota ihmeen ähkimistä tuolta? Onks tääkin tällanen niinku, että yritän tappaa sinut, Harry Potter? Tää on niin surullista, että kun yrität taikoo, sit sä niisk! Kato! Mitä? Häh? Mitä? Aha, okei, no niin sen tää lentää tuolta ulos tosta niinku ovesta, kun joiskin peleissä sä ootte, että niillä vaan lentää seinän läpi. Tunnussana. Sion kärsä! Menköhän hirmustus! Se ei valitettavasti ollut oikea tunnussana. Niin painu vittuun, Ron! Voi ei! Emme tiedä lihavan leidin tunnussanaa, ja ilman sitä emme pääse sisään. Ron, odota tässä siltavaralta, että joku toinen rohkelikko tulee paikalle. Minä menen etsimään Hermionea. Hän tietää varmasti tunnussanan. Mitä jos Hermione on jo sisällä? Onko ajatellut sitä? Voi voi velhot, miksei teillä ole kännyköitä? Ja sitä paitsi, kiitos Harri, kerroit meille, että mitä tässä tapahtuu, koska mä oon vaan tällainen yksinkertainen pelaaja, niin en mä tiedä mitä vittua täällä tapahtuu. Se on hyvä, että... Mitä? Tää on niin ärsyttää tää kamera. Mikäs tässä on? Kirjasto. No, voiskohan tämä Hermione olla siellä? Hei siellä, nuori Harry Potter. Eikö olekin kaunis päivä? Näytä tyytyväiseltä, Nick. Niin olenkin, Harry. Lähetin tänään kirjeen Sir Patrick Delaney Podmoorille. Hain siinä lupaa liittyä päättömään jahtiin. Kuten kerroin ystävällesi Hermione Grangerille, päättömään jahtiin.
yllättymään jahtiin osallistuminen on ollut unelmani jo jonkin aikaa. Onko Hermione täällä? Totta kai! Muista olla varovainen. Jotkut kirjat käyttäytyvät vähän huonosti. Käytä kumoitusloitsua, jos haluat pistää ne ojennukseen. Se on hyvä, että kerrotaan taas kerran. Saamani! Se savua tällä kertaa taas mystisesti. Sieltä tulee se ukkosta. Oh ja... Tos... PS2-versiossa tää... Niinku... siellä pystyy taikomaan ihan milloin tahansa. Mun mielestä niinku, muistaakseni se oli vielä, niinku lähes mitä tahansa. Et se on niinku, et jos sä niinku ammuit jotain kumoitusloitsulla, niin... Oh, mitä vit? Joo. Harri on tämmönen HC-tyyppi, että hän vaan niinku... Sitten, no niin, mennäänpäs tästä yli. Et tota... Noniin. Niin tota... Sä ammuit jotakuta. Niin, sit se oli sellaista, au! Ai! Älä tee noin! Jos sinä vielä kerran teet noin, niin minä... Sit sä ammut niitä uudestaan, niin sinne spämmi sitä samaa replaa. Mitä? Saaks täs näin helposti noit ihme pisteet? PlayStation 2-versiossa piti niinku tehdä kaikki jäätäviä stuntteja ja... Pysyt paikalla sinä. Harri, sinä olet tuhonnut korvaamattomia määriä taikatavaroita. Ja onks se jo tässä, herranjumala? Siis ei mitään. No jaa. Mä en tiedä, pitäisikö mulla olla iloinen vai ei. Tossa saatti... No nyt mä ainakin tiedän, minne mun pitää mennä, joten... Saunissa voi jäädä mystisesti. No, kumminkin tästä tulee joku jäätävä tasoloikka kohta, että... Noni. Ja en mä tiedä, kun mä oon tämmönen jäätävä perfektionisti, niin... Pitää käydä kattoo tää koko kirjasto läpi ennen kuin... Noni, taas saatiin lisää. En olisi hyökännyt mun kimppuun. Ja älä vaan sano, että koko kirjasto on tästä. Huone ja... Ei. Harri! Tämä peli on vaikea! Harri, en voi uskoa, että olitte Ronin kanssa niin vastuuntunnottomia. Olisitte voineet vaikka kuolla. Tai mikä pahempaa, teidät olisi voitu erottaa koulussa. Hyvä järjestys. Sana on helttalintu, minkä tekin tietäisitte, jos olisitte tulleet ajoissa kouluun. Harri, muista katsoa todistustasi. Anteeks, mutsi. Voinko mä ampus? No niin, voin. No niin, jatketaan matka. Nyt tiedämme, että salasana on helttalintu. Elikkä mä voisin tehdä tää se nopeen jutskan, et... Okei, elikkä mä vaan tein tää sen pientä sääntöä, et... Ettei näistä tiedostoista tulis niin hemmetin isoja. Joten... Jatketaan matkaa! Oikeesti, toi oli ihan kauhea tehtävä. Siis, kauheet, et ku... Ei! Ja sit mä en tiedä, onks mun ohjain huono vai onks nää kontrollit oikeesti näin huonot, mut... Hei, onks toi Mona Lisa tuo? Mä otin mun... Pepsi Max... Anteeks, mä oon addiktoitunut Pepsi Maxiin, joten... Nyt mennään... Ron on tuo. Missä sä kävit? Harri, meidän todella täytyy mennä oleskeluhuoneeseen! Joo. Tunnussana. Helttalintu. Se olisi hyvä, jos Ron, olisi jättänyt Ronin sinne. Mikä se oli, Harri? Harri! Nyt minä en nähnyt nälkään, Harri! Voi Ron. Oi mitä, nyt se tuli niinku... Joo.
ehdittiin. Tänä vuonna jaetaan näköjään tupapokaaleja kylttitiedossa ja pimeyden voimilta suojautumisessa. Olisi hienoa, jos rohkelikko voittaisi ne. Tulkaa nyt, yrttitieto alkaa kohta. Ette varmaan halua myöhästyä sieltäkin. Miksi tuolla on tommonen niinku... ja kuinka minulla oli Hermionea ikävä. Mennään, Harry! Mennään levittelemään hänen kehollensa vähän yrttejä! Rohkelikon oleskeluhuone! Otan täältä kuvia, että isäkin näkee millaista täällä on! Painu vittu, Hermione! Minun valokuva-albumiani, Harry. Se on pöydällä. Minun kuvani eivät ole mitään tavallisia kuvia. Niissä on taikaa. Niin kuin on sun ääninäyttelyssäkin. Mut ei sitä hyvää taikaa. Don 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 don. Tule nyt! Yrttitiedon tunti pidetään ulkona kasvihuoneessa! No shit! Siis... mä luulin, että jossain... niinku... pimeässä... boilerihuoneessa tai jotain. Herra jumala! Aja, okei, nää täyttää näin vähän. No sitten. Mä luulin, että nää niinku vetää täysin helteen. Joo, mistä toi tyyppi tupsahti? Harri, et saakka minua kiinni! Harry Potteria. Automaattinen tallennus. Harry Potteria. Ikuinen latausruutu. Noni. Mitä? Lukitsiks? Mitä? Häh? No voi... Joo. Jaaha. Meidän pitää mennä ulos, jos haluamme kasvihuoneille! Jos menemme ulos, pystytään loitolla siitä tällipajussa. Ei tarvitse muistuttaa! Kuin tyhminen Herra jo, oikeesti. Toi on kauhe. Siis... Harry! Yrttitiedon tunti pidetään kasvihuoneessa, jotka on ulkona! Harry! Jotta pääsemme kasvihuoneeseen, meidän on vetävä ulos! Ihaks tosi Ron. Mä ois koskaan arvannut. On tuolla päin! Ajaa! Kuvoitus! Jaha. Ja Ron näköjään muutti vähän ulkonäköä. Seuraavaksi on yrttitietoa! Tule jo! Onks kaikki ihan innoissa? Niinku yrttitietoa, jes! Sit kumminkin sit... Hetkinen. Aavistin tässä nyt jotain. Koska mä muistan, että näissä erot... Mä kyllä tiedän, että täällä on salakäytäviä. Ja se oli mun mielestä tässä pelissä niin kuin ihan sairaan kivaa, niin kun sä etsii kaikki salakäytävät. Ne, kun ne erottu vielä, niin... tässä niin halpismaisesti, et... Katsotaan, olisiko tässä salakäytä jossain? Osana musat on aika lujalla mulle, joten... pistänpä vähän näin. Noni. Olisiko tässä? Ei. Hurdur, sano Harry Potter, ku... Kalkkaros häntä vähän äkkäsi Ronin kanssa. Niin. Ja mistä ilmestyit? Ron oli näköjään odottanut tossa, vaan mitenkö se Harry jäi? Olisiko tää? Ei. Se näytti niin eri väriseltä kuin noin. On tos. Tos on. Tässä on. Mä sanoin, että tässä on salakäytävä. Kattokaa, näettekö te? Siit näkee läpi. Miten mä saan se auki? Ehkä myöhemmin.
Ainakin tiedämme, että täällä on sella... Mitä? Kuulin kaiken lentävästä autosta. Loistava juttu. Professori Verso pyysi minua kertomaan kaikille oppilaille, missä kasvihuone kolmonen on. Sinne pääsee tästä. Jaha, jos tossa on kolmonen, niin missä se on ykkönen ja kakkonen? No näköisin kadonneet. Mutta aika piru tiivisti noi puut kasvanut tossa. Huh, me onnistuttiin. Tässä pääsee yrttitiedon tunnille. Nähdään siellä, Harri. Harri! Jaha. Mitä vit... Nähdään siellä, Harri! Tule! Et kumikaan pääse tekemään omia... Ja lataus on mitä... Mitä vittu? Taas. Tuonne 2 sekunnin animaatio. Mene yrttitiedon tunnille, ennen kuin aika loppuu. Kello lähtee käyntiin, kun kävelet leijuvien tiimalasien ohi. Jos ehdit tunnille nopeammin kuin kukaan muu, professori Verso voi antaa erikoispalkinnon. Nyt mennään! Kuinka se meni? No. Erikoispalkinto vai? Jaha. Katsotaas. Ja taas toi puhukupla meni tonne. Näettekö sitä? Tati. Noni. Noni. Onko valmiita? Mitä hit? Aha, jaha. Jaha, jahas, jahas. Täällä hosis leijuu ilmassa. Vähän Verso, vähän jotakin omia versojansa täällä kasvattelu. Dumbledorekin on ihan, jaha. Ei, ei, mä halun sen erikoispalkinnon! Halun sen erikoispalkinnon. Sit ei! Kuvakulma oli ihan perseellään! Ei! Tää on haksausta! Tää on haksausta! Ei! Ei! Mä haluun sen perkele erikoispalkinnon! Ei! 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 Mitä vit... Jaha. No tää meni paskas. Harri! Jolle teidin ajoissa tunnille, niin... professori Verso erittää myrkkyä! Myrkkikaasua! Huoneistoon ja sitten sinä kuolet! Herra Potter, et näytä hyvää esimerkkiä nuoremmille oppilaille myöhästymällä yrttitiedosta! Joo. Noni, nyt menee! Nyt menee. Tätä... Ouja. Ouja. Nyt menee ykösää. Joo.
siis leijuu ilmassa. Mene nyt sinne! Mene! Mä pääsisin tästä paljon nopeammin, jos tää Harry kiipeämisanimaatio ei olisi noin helvetin jäykkä. Ja nyt kamera taas kusetti mua. Eiku, tossa se olikin! Tossa se olikin! Ei! Vui! Kun mä rage quittaa? Mä en saa erikoispalkintoa. Mä en oo erikoinen, mä oon vaan tämmönen tyhmä Harry Potter. Mä oon tämmönen... Mä oon tämmönen tavallinen. Älä... Jumas viina. Pääsiks mä edes... Nyt on pakko päästä... Muuten verso rupee... Harry Potter, sinä olet yksi kusipää! Joo, pystytkö sitä jotenkin restarttaa? Ei. Sieltä se tulee. Herra Potter! No, anteeks, kun... Siis, onks kenelläkään jossain tokan luokalla ollut näin hankalaa päästä tunnille? Miten Ron pääs mukaan, koska Ron on... Ron on semmonen... Ron on semmonen tähtioppilas, niin se pääsee niinku tohti... Tosta vai et... Minä menikin lent... Oho, mitä hittoa, haks! Tosta pääsi niinku suoraan hyppää tonne, okei. Okay. Noni. Moitin sillä varmaan 2 sekuntia aikaa, niin mä menetän ne, kun mä... Kusen nää asetukset vaan. Se oli Villen homma, kustan ne kaikki... Tai Villen homma. Kustan nämä kaikki asetukset ja tällaiset, mutta minun hommani kustaa tämä itse toteutus, joten... Ei! Mä en halua, ei! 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 Mä en tiedä, onks tää mun vika. Et niinku... Oho, ei! Tässä on niin huonot kontrollit, että mä alkaa vituttaa. Pitäis mennä eteenpäin, niin sit mennäänkin vähän saatti yläviistoa ja... EI MITÄ VITTUA! Miks Harri? Miks? Pasko housuus, Harri. Herra Potter, et... Niinku sanota 3. kerta toden sana vai onks tää 4. Tää on 4. No niin, nyt mennään. Se on toi viimeinen pirun paikka, kun se on niinku... No voi vittu! Onko butryllä? No mitä vittu? Mahdotonta. Tää on mahdotonta. No voi! Vittu! Ei! Miks sä hyppäät? Harry Potter et ees päässyt ensimmäistä tasoa läpi. Mene pelaamaan FPS:iä nyt. No voi! Ei! Oikeesti tässä on niin paskat kontrollit, että nyt... Katsotaan, jos tatilla onnistuisi. Onnistuisiko tatilla nyt paremmin? Noniin, mä kokeilen nyt tatilla ihan kokonaan. Hup. Ei onnistu. Ei onnistu. Onks mä vai kiihtyykö toi kello niinku tosta, että noni. Se on 2 sekuntia aikaa. Oho, nyt olikin 1,5. Eikö, mitä? Vittu.
älä vaan. Herra Potter! Herra Potter! No, okei, okay, toi oli kuudes kerta. Preste saat palkinnoksi yrttitiedon kilpajuoksupokaalin. Onneksi olkoon. Eikö siis tosiaankin tää oli... Tää oli kuudes kerta, kun mä tein... Mikä vittu sieni luola? Minä olen professori Versa. Tervetuloa yrttitiedon tunnille. Muistakaa varoa myrkkylonkeroisia. Niiden hampaat ovat juuri puhkeamassa. Tältä tunnilta voit saada arvosanaksi A, B tai C. Hyvät suoritukset palkitaan, joten tee parhaasi. Noin varmasti. Seuraa sauvani liikkeitä ja paina niitä merkkejä, joihin se osoittaa. Kun selvität jokaisen sarjan kolmeen kertaan, opit syty jo kaksis loitsun. Valmiina! Voi vittu. Ok. Yritä vain. Mitä vittu? Oi voi. Yritä vain. Pystyt parempaankin. Ok. Oi voi. Mitä vittu? Mä... Vaikuttavaa. Kokeilehan nyt tätä. Mitä vittu? Pystyt parempaankin. Yritä vain! Yritä vain! Ok! Pystyt parempaankin! Yritä vain! Ok! No toi niinku mitä vittu mun pitäis tehdä täs? No, menin pikkasen paremmin! Bravo! Keskity nyt, tämä vaikenee kaiken aikaa! Jaha. Ok! Oko! Oho, vaikenee, kun jätetään yksi kokonaan pois. Mitä vi... Häh? Mitä vaan 50? Häh? Nyt! Herra Potter, pääsit läpi tunnilta. Seuraa nyt minua kasvihuone kolmoseen. Siellä sinua odottaa lisää lonkeroita. Lukin ne tove, mä pääsen pois. Sanotaan pyromaanikoulu. Opetetaan lapsille, miten sytyttää kasveja tulee. Voi Ron, miksen voi sytyttää sinua tulee? Mitä vittu? Satana. Noni. Miksi me oltu lukittu tän? Hei muuten, aika hienot toiset niinku korvatulpat. Tervetuloa kasvihuone kolmoseen. Tänä tässä on Alruuna. Sen huuto on hyvin vaarallinen, minkä vuoksi sinulla onkin korvalaput korvillasi. Sinun on kerättävä ainakin 3 Alruunaa tästä kasvihuoneesta. Tietysti mitä enemmän Alruunoita kerät, sitä enemmän tupapisteitä se tietää rohkelikolle.